Varokaa heikkoa jäätä. Murr. Tervetuloa Torkkerin Abi-videon 2025 pariin! Mä oon Rami ja Rikunkin pitäisi olla täällä ihan kohta. Riku! Riku on siis Kallion lukiossa. Sori, olin Peksun impratunnilla. Ei kai melu häirinnyt? Ei mitään, äijä. Se on ihan, tiiäks, itse ilmaisukin on taiteen laji. Tai siis, niin, et onhan Kalli, siis onhan sunkin koulu ihan silleen koulu. No joo, mutta hei, nyt katsotaan,
Miten järkkäät bileet Torkkilissa? Moikka! Masentaako koulu? Yes. Eikö ole mitään tekemistä? Ei. Tekisikö sinun mieli juhlia? Yes. Näin järjestää Torkkeli-bileet. Vaihe 1. Etsi hyvä tila bileillä. Hyvässä tilassa on hyvät vessat. Ystävälliset ruokaovet. Ja kestävät ovet. Vaihe 2. Suunnittele bileilläsi ylistä. Varo, ettei sinut kansalota jodelista, väitteiden romantisoinnista tai jumalapilkasta. Vaihe 3. Kerää tarvikkeet bileisiin. Kiljua täytyy tehdä vähintään 20 litraa. Vaihe 4. Valitse artistit bileisiin. Hyvät ja luotettavat artistit. Nyt olet valmis järjestämään vuosisadan juhlat. Olipa hauskat juhlat, nyt pitää enää siivota. Toivottavasti mitään ei mennyt rikki, eikä laskujakaan tullut. Wow. Toi yllättävän hyvin sopii, pakko myöntää. Kato tää sininen tässä painassa ja matchaa. Tämän päivän arvioinnista menee 1 miinuspiste, koska siellä ei ollut maitoa. Mä olisin halunnut maitoa. Mut herneet, hyviä. 10/10. Kurkku, ok, 7/10. Tää kuumaa, mut siinä on kanaa ja se on kermasta, niin yhteensä 7/10. Herneet oli cap, koska ne on jauhosia ja ne ei mun mielestä ole hyviä. Sen sijaan kurkku ja porkkana on mun mielestä hyvää. Porkkanasta sen takia, koska se on keitetty, niin mä voin oikeesti syödä sitä. Sitten tää itse ruoka, mun mielestä se on ihan hyvä verrattuna ainakin muihin tämän viikon ruokiin, jotka on ollut kinda paskoi. Ehkä 9. Nää perunat on raakoja, joten 1/10. Oho! Ei napaa. Ei napannut kyllä. Nyt on jakautuvat mielipiteet. Tää on parempaa kuin yleensä tää. Tai maistuu mun mielestä niin paljon mullalta. Ja kasvikset on mun mielestä aika hyviä. Mut mä silti sanon, että 6. Ne perunat on raakoi, mut silleen se ei niinku sinänsä haittaa mua niin paljon. 8. Haluatko se mun arvostelun mun ruuasta vai? Joo. Itse tehtyä kouluruoka-asteikolla 10/10, mutta normiruoka-asteikolla ehkä 8. Ehkä semmonen 8. Se oli 8. Mun mielestä kouluruoka oli tänään 8/10. Mun mielestä se olisi voinut olla hyvä, mutta ne perunat oli kovia ja raakoja. Eli 6/10, mutta mä söin silti kaiken. Niin ihan fine. Mitä siellä näkyy? Onko se Ville? Ville? Ja toinen Ville. Mitähän ne haluu sanoa?
No tervehdys kaikki Torkkelin taiteilijat, se on Ville täällä terve. Hei, nyt varsinkin abiturienteille, teillä on loistavat abiturientit siellä Torkkelissa, niin erityisesti tsemppiä kevään koviin koitoksiin ja siitä etiäkkipään kaikille. Se on moro. Moi kaikille siellä, teillä on ihana elämänvaihe menossa, mutta sanon vaan, että muistakaa nauttia siitä. Ei kannata ennakkoon miettiä, että tuleeko olemaan vaikeaa elämässä tai tälleen. Ja sit kun tulee semmonen hankalampi jakso elämässä, niin päivä kerrallaan. Ei sitä kannata tehdä liian iso numero. Päivä kerrallaan eteenpäin ja se olo helpottaa joku päivä. Jonakin päivänä se aina helpottaa. Hey Billy, you there? You wanna guess the color of my underwear? You wanna know what I got going on down there? Is it pretty in pink or all see-through? Is it showing off my brand new lower back tattoo? You wanna put them in your mouth, pull them all down south. You wanna turn this shit out, that's what I'm talking about. Put them in your mouth, pull them all down south. You wanna turn this shit out, that's what I'm talking about. Try it, lick it, spit it, pull it to the side and get all up in it. Wearing poster, might remix it, send him to the day, I think he's with it. Try it, lick it, spit it, pull it to the side and get all up in it. Wearing poster, might remix it, eat it for lunch, it's so delicious. Don't have to guess the color of your underwear, already know what you got going on down there. It's the lacy black pair with the little bows, the ones I picked out for you in Tokyo. I saw them when you sat down, they were peeking out. I'm gonna tell you right now, they're all I'm thinking about. I wanna try it, bite it, lick it, spit it, pull it to the side and get all up in it. Kiss it, right again, I fit it. Charlie likes boys, but she knows I'd hit it. Baby, baby, no, like baby, baby. Thought you always be mine. I'm looking for a partner, someone who knows how to ride without even falling off. Gotta be compatible. Taitava kaveri tuo Pinja. Jep, se oli kyllä hurjaa menoa. Ei siis ei. Unohdettiinko me kahvimaidot jääkaappiin?
Me olemme Jääkaappikopla. Ja tänään meidän uhrimme on Helsingin kuvataidelukion teehuoneen jääkaappi. Tällaista intiimiä kopelointia voisi verrata ruumiin avaukseen. Ai, että rintakin. Ja kaikki ruuat täällä ainakin on. Unin maito. Sä valmistuit jo. Nellan, älä koske. Tähän maitoon ei oo koskettu! 3 kuukauteen! Haluatko joku muu tulla? I would never. Tuo. Katsotaan. Mä otan vaan käsiin sellaisia juttuja, mitä ei voi heittää lattialle. No ei tuolla asenteella. Tuo humeessa. Kato. Vittu. Kiia haista tätä. Tää on kyllä niinku pakko olla yksi pahimpia tapauksia, mitä me ollaan nähty. Tää on vähän normaali, mutta toisaalta tää minkä värinen home on. Eikö sulla ole noita kusee? Tää ei oo mun. Yeah. Älä! No en! Kukaan ei oo koskaan. Kukaan ei aiko. Sä tiedät kuka sä oot. Ukko ja Sini. Tää vittua te kokkaatte täällä. Onko toi mun? On! Sä ostit joku fucking puoli vuotta sit. Sinäkin bruutukseni. Meidän pitää oikeesti leikkaa toi. Joo, oikeesti. Hyvä luoja. Musta on tetsut Sä oot erotettu jääkaappiin. Joo, moikka. Ulos. Noniin. Haluan nähdä sun naamaa täällä enää. Pyytin Atti Ohukaisia. Viimeinen käyttöajankohta kuukausi sitten. Mikä on TK? Toimikunta. Abi-vitun toimikunta. Mä luulin teitä paremmaksi. Ja että milloin? 25. Eli niinku... Yli eilen. Tämä on sairas. Tiedät kuka hyvä, me saadaan se sit Kimmille. Tää on toinen. Tää on se saatanan proteiinirahka. 13.5. Tän voi olla pahinta roski. Iidon ja Siirin. Älä koske. Tänne tuodaan omia astioita nykyään. Eikö? Täällä ei oo äiti siivoamassa. Jumalauta. Vittu tää haisee. Tän omistaja. Sä tiedät kuka sä oot. Ne on puoliksi syötyjä. Sijat. Okei, en mä oksennakka, mennään takaisin. Sä rikoit tän bussin, kun sä heitit tän. Nää jos vanhentuneet. Mä en laita tän. Fucking bussi. Fuck. Kuinka paha se on? Näytä. Noniin. Herra jumala. Kamera. Katsokaa tätä. Tää defo on vanha. Tää on päivän vanha. Mua ei kiinnosta, että se on... Joku saatte syöttää vielä. Ei vitus syö. 4 kuukautta vanha. Mitäköhän toi edes on? Onko tää ollut avattu tämä? Okei, me tarvitaan sit 3 siihen. Yeah, defo. Haetaan usmuopussi montaa se. Usmuopussi montaa se. Katsotaanko, mitä sisältä löytyy. Viime joulukuussa ei vielä kertaakaan avattu. Juodaanko?
Okei, laita se. Mitä muuta ketsuppia tämä teehuone tarvitsee? Mitä toi on? Tässä ei lue. Se on suolakurkku. Kasvaako siellä paskaa? Siellä on alkanut kasvamaan jotain. Tupa tänne. Mitä te ootte löytänyt? Esimerkiksi oli tarttunut kiinni tähän. Ei siellä silleen. Oottehan te muuten ottanut nimet ylös? Niin kuin sanonut tuossa videolla, jos siinä on ollut nimi. Joo, se jo. Onks teillä ollut nimi? Mun mielestä tollainen. Kuka niin sinin miksi me taas? Onks toi saas? Se on tyhjä, mutta se on silti jääkaapissa. Kyllä. Roskat eivät kuulu jääkaappiin. Tää meni vähän kuukausi sitten. API-toimikunta, more like API-törkykunta. Mennyt vanhaksi jo viime vuonna. Ai. Aika paha. Se on mennyt. Tässä. Täällä ei pitäisi olla mitään sisällä. Sillä on. Mitä sulla on sanottavaa? Se oli Vilosan projekti. Yeah. Vihreä on mun lempiväri. Okei, nyt joku ottaa sytkärin. Oikeesti. Joo, ja kyllä. Kuvataan jokainen silleen. Ja tosi lämmalta. Ja sitten... I ain't afraid of no ghosts. Sitten se on suojattu, niin kaikki ollaan niiden jaksoilla. Jääkaappi jengi kiittää ja kuittaa. This week, a hot new bombshell enters the villa. Don't call me up, I'm going out tonight. Feeling good now you're out of my life. Don't wanna talk about us, gotta leave it behind. One drink and you're out of my mind. Not to get up, baby I'm on the high and you're alone going out of your mind. No niin, sit olisi opetusvideo niinkin vitun yksinkertaisesta asiasta kuin penksulla käyttäytyminen. Meillä on tämmöistä pientä hässäkkää tällä Torkkelin kadulla, kun meillä on 2 lukioa, 1 penksu. Ja nää saatanan kalliolaiset ei osaa käyttäytyä. Ne tulee tänne, ne tekee tätä. Tää häirintyy vittu kaikki. Koko vitun kakkoskerros häirintyy tästä äänestä. Ei, me ollaan kallioista. Ei me saada vittu mitään. Vittu eliittilukio saatana. Sieltä tullaan, katsotaan. Voi vittu! Meidän mainetta ei ole penkitytty Hesurissa hetken. Ei se mitään. Laitetaan sinne 2 ihan vitunmoista nepobeibiä. Sitten on nepobeibyt saatu lehteen. Laitetaan siitä vähän improa ja vähän teatterikurssia tuohon jaksoon. Noin. Otetaan siitä vähän nahkatakkia harteille. Noin. Ja vähän septumia nenää. Sitten vähän mediaseksekkyä taavaksi. Isketään siitä vähän improa 3. jaksoon. Ei sitä voi näin hiljaa laittaa. Laitetaan se koko voimalla, noin, jumalauta. Ja siitä vähän päälle, joo, noin. Ja sit kun ollaan niin saatanan laiskoja, sieltä mennään tökkimään näitä, sörkkimään näitä hissinappeja. Jumalauta, mä sanon. Mennään hissillä. Mennään portaita. Ei, mennään hissillä, niin ei tarvitse kävellä vittu yhtä porrasta. Antaa jätkien kärsiä vittu täällä. Ei mua hajota. Ei vittu, ei yhtään. Mä oon vaan niin vitun kyllästynyt tähän. Vittu!
Musta on se just hyvä idea juoda tyhjää lahjoristoleina. Juttu jos liian raffi ennen oppituntia. Ja mä en juo kaljaa. Niin mitä vittua mä teen? Saa katsoa mitä siellä on. Tietannut henkkarit kotiin. That's what I'm thinking. Pitäisikö mennä pelikoneeseen? Pitäisikö me mennä vähän... Pitäisikö me mennä tonne? Rock on! Mä oisin voinut tulla tänne viime viikolla, jos mä oisin halunnut. Saatiko ajokortti? Niin. Olisiko sinä adoptoida lapsi? Ei se pitää olla 25 enää. Pitääkö? Joo. Joo. Miksi? Ei anna kenenkään fresh 18 lasta paitsi jos... Joo, koska silleen tuolla logiikalla voisin adoptoida Jukan. Tiedäks? Mulla olisi ihan vitun fani. Se on jotain kuvittua. Voit sä adoptoida Juka? En voi, koska mun pitää olla 25. Meidän pitää laittaa siihen. Joo, shoutout Jukka. Shoutout Jukka. Sä tiedät kuka sä oot. Jep. Kaikki Tää on... on just sellainen situation, että kukaan muu ei tiedä. Kukaan muu ei tiedä kuka Jukka on. Niin ne pitää yrittää etsiä. Se ei oo se joku yliopi. Ei se Jukka. Ei kukaan. Siis ei, siis se valmistui jo. Mä voin kertoa, että se on kakkosella se Jukka, kenestä me luullaan. Eikö se oo kakkosella? On. Vittu Jukka. Pitäisikö mennä uhkapelaa? Tää on hirveä keksintä. Ei hirveä keksintä, mitä tekee hirveän on sen. Tuolla on yksi pieni venttiili. Tää ovi ei mene kunnolla kiinni, junaa. Ovi ei kunnolla kiinni, kaikki arvottelee. Tää löyhkä on hirveä ja tossa on ulko-ovi right there. Ja mä olin silleen, miksi tää on estää hirveä silleen, mulle tulee kylmä. Viina on paras takki. Jos et silleen haluu, et sulla on kylmä, kun sä menet röökiin, niin sä et ansaitse sitä röökiä. Pitääks kaikessa elämän, pitääks kaiken kokemuksen olla hyviä? Silleen, hello. Silleen, hedonisti mindsetin hyväksikäyttäjä final boss. At this point, käytä vaan nuuskaa. Siitä ei varmaan ole kylmä, kun se oli ruimeen. Drink up, baby, stay up all night with the things you could do. You won't, but you might. The potential you'll be that you'll never see. The promises you'll only make. Drink up. Tässä on lista. Mä lukaisin sulle sotia käytössä. 74 Ui, nyt on kyllä kauheat hinnat, laitetaan se pois.
sipping on promethazine. Damn, son, where'd you find this? I can't put down the cup, can't put down the cup. I can't put down the cup, can't put down the cup. I can't put down the cup. Sipping on promethazine, with lean I fell in love. I can't put down the cup, I can't put down the cup. I can't put down the cup, I can't put down the cup. I can't put down the cup. There is just one thing I need. Don't care about the present. Only need Make it look easy. I don't need to hang my stocking upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my Make it look easy. you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas. I need your love. No. Help me! Help me! Thank you. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you too. I need your love. Känslor strålningar när november. Jack Frost nipping at your nose. Apit ovat tunnetusti ahdistuneita eläimiä ja on laajalti tiedossa, etteivät ne nuku juurikaan tähän aikaan vuodesta. Esimerkiksi tätä videota editoiva api nukkuu intensiivisen Wikipedian lukemisen ja jatkuvan turrien piirtämisen seurauksena kerrassaan sopimattoman määrän tunteja. Eivätkä sen abin aivot pysy enää edes opetuksessa perässä. Tässä videolla pillimehun ostanut Abi sen sijaan menettää yöunia yrittäessään läpäistä lukion äidinkielen oppimäärän. Abin elämä on siis rankkaa ja raadollista ja abit tapaavat herkästi kaapia aikaa puuhilleen juuri yöunista. Uudet tutkimukset osoittavat kuitenkin, että abi on sen omia oletuksia heikompi otus. Pitkäaikaistuneeseen univajeeseen, joka tunnetaan myös nimellä krooninen abihäiriö, on vakavia vaikutuksia abin kehon ja erityisesti aivojen toimintaan. Tavanomaisempia vaivoja ovat keskittymiskyvyn, päättelynopeuden ja havaintokyvyn heikkeneminen. Nämä oireet ilmaantuvat usein jo abin ensimmäisen elinkuukauden aikana, jolloin se joutuu ensimmäistä kertaa selviämään luontaisen vihollisensa YTL, kynsistä joutumatta arvioitsijan lihakeitoksi. Vetoan siis teihin, hyvä katsoja. Anna abille anteeksi satunnainen aivottomuus, käytävässä kompastelu ja kursseilla luovuttaminen. Abi ei tarkoita käyttäytymisellään pahaa. Sen aivot ovat vain suunnitelmat. Suurvalta-aikaa Kustaa Vaasalle kahden puolin ruuhkinta. Niin. Pahemman asteen kroonisen abihäiriön unettomuuden vaikutukset ovat pitkäaikaisempia. Oireisiin kuuluvat esimerkiksi masennus ja ahdistuneisuus, joita sairastavat myös tavalliset lukiolaiset. Joskus oireet voivat myös kärjistyä fyysisiksi kivuiksi. Nukkumisen puutteen pahimmat seuraukset abille voivat olla mitä tahansa aikuistyypin diabeteksestä aineenvaihdunta häiriöihin.
vakavissa tapauksissa Abin aivot saattavat hapertua ennenaikaisesti. Tällöin Abi on vaarassa joutua suoraan lukion ekosysteemistä vanhain kotiin. Varoitan siis teitä, hyvä katsojat. Jos olet huomannut itsessäsi krooniselle Abi-häiriölle tyypillisiä oireita, on syytä epäillä Abiksi kasvamisen mahdollisuutta. Lääkärissä käynti on suositeltavaa. Kotikonsteina Abi-häiriön kehittymisen ehkäisemiseen ja hidastamiseen suositellaan hengitysharjoituksia. Mä en käyttänyt mun aivoja, mä vaan veikkasin jotain. Ja sit mä vaan selitin jotain. Mä olin sellainen, että joo, ihmisen evoluutio. Se on sellainen. Sitä mä tein. Mä olin toimittajana, se oli mun Seksuaalla lukee lehteä, niin? Kun sä haastattelit jotain toista vitun tyyppiä. Mulla jäi Antti tosi ihmeellinen ja outo fiilis siitä eilisestä. Nyt on tosi paha meno Pengerkadulla. Joku ajo oli se ja karkunautulla. Nyt on tosi paha meno Pengerkadulla. Viekää kaikki lapset sisään Pengerkadulta. Ei helvetin 16. Tässä pitää röökille koittaa mennä vaan. En tiedä mitä oli luvassa, mut mä näin jotain niinku suoraan elokuvasta. Talkari sanoi se on huolissaan, se kysyy mikä nyt on vihalla nuorissa. Sitä ohjannut olet silloin mukossa. Heads up! Oh my god. Siis rehellisesti toi äskeinen biisi ei kyllä yhtään ollut mun makuun. Ai jaa, millaista musaa siis kiilaa? No siis lähiaikoina mä oon kuunnellut ihan sikan Radioheadia. Mä en kyllä tiiäks kuullut. Ai Radioheadia! Oot sä kuullut sen biisin Just? Oh my god! Siis mitä? En mä tiedä, että jengi kuuntelee vieläkin Radioheadia. Sulla on niin ihana tyyli. Tuolla on niinku Sirencore. Sä oot niin Lana Del Rey, Rappiocore. Sä oot ollut mun Hallway Cross niin pitkään. Siis säkin mun. There's a possibility. No moi. Hej kära studerande! Nu har vi pratat om adjektiv och substantiv och nu är det dags att arbeta parvis. Hej, jag har fina lappar här, hej. Nu får ni arbeta parvis. Niin tehdäänkö mitä tehtävä vai? Mitä? Vessasta.
you have to be a whole. How you do it to yourself, you do. That's why it really hurts. You do it to yourself, just you. You and no one else. I 6 månader kunde jag inte sova. Med sömnlöshet är ingenting verkligt. Allt är så långt borta. Allt är bara kopior av kopior av kopior. När studentexamen närmar sig är det bara det duktiga som redan byggt upp sitt skyddsnät Hikarim som överlever. Vi skriver höst, vår, höst och igen på våren, men det växer till ordentliga kuggar för det eviga ekorrhjulet, arbetslivets maskineri. Actually, se joka pistoon sellaisen tiedätkö kuin lipaston päällä. Det fick bli tisdag. Tommy hade elektriska blåbyxor igen i morgonklassen. Ska vi leka nu? Lekdags nu? Hej, ni är jätteduktiga allihopa. Kan vi nu leka med mig? Kursbrickan är ett år likt helvete. Modersmål, allvalfria, matematik, bara masochister tar lång tid. Jag antar att det andra riktiga, jag vet inte, eftersom jag bara gör konstkurser. Vi brukade läsa ordböcker och göra läxor på svarta tavlan. Nu för tiden bläddrar vi bara oändligt på Wikipedia. Jarno, verkligen, jag måste förlånga. Nej, jag kan inte släppa Mumme 83-kursen. Vi har precis fått programvaran. Hon har skyttat alltid så mycket energi. Är det något i hennes kaffe eller är det en genetisk defekt? Hej kära lilla, hej, du ska inte sova nu, hej, kanske att Diggiloo-Diggiley hjälper lite om du är trött. Hej, nu ska vi alla sjunga, hej, Diggiloo-Diggiley, det här är en klassiker, hej, som du måste kunna om du vill ta studenten, hej. Nu, alla ner i staden, pojsarna, hej, kära lilla, var är du här? Åh, vilken underbar dröm! Diggiloo-Diggiley, alla tittar på mig när jag går i mina gyllene skor. Hej kära! Hej, hur går du? Ja, bra! Hej, kära! Hej, jag kommer Hitta lite godis, hej. Juleskum hjälper, hej. Varsågod, hitta lite. Hej. Oj. Nyt se heräs. Du behöver inte mer. Du har redan druckit 2 burkar och du har inte ens ätit ännu. Ja snälla, ge mig ens en tugga. Jag gör vad som helst, även Megaforsen är bra. Ge mig något. Det gör inte konstigt att du inte sover. Du kommer att dö innan 30. Kan du inte säga att jag har ont? Gå till S-markanden, se dig omkring, klättra tillbaka hit och säg sedan att du har ont.
det kunde vara värre. Du kan hamna på ett gymnasium utan bidrag och... Gå ut gymnasiet på 3 år. Jag har Jacks krossade drömmar. Herregud! Ut! Jag såg aldrig Marla och Tyler tillsammans utanför stugan. Den här klänningen fick jag från Uff gratis. Jag lade den under mina 2 andra klänning och fick ut. Vilken miljögranning. Krönmaldig av miljonär Scheffel. Finns det något mer ekokollis än att skicka nonnis med komprimerade överskottkläder till den afrikanska kontinenten? Det är bättre än H&M. Alltid bättre än. Ni liberaler håller alltid på mera samma skit. Dra åt helvete! Det skulle passa din personlighet. Gör det av med honom. Ja, det är därför det alltid snö här. På grund av mig. Ja, du umgås alltid. Du missförstår. Jag får en flamma av honom. Ja. Du svamlar. Du vet vad som väntar. Vad menar du? Vår. Och du vet vad våren betyder. Sitten saa apua, sit voi tulla täyttämään vesiaseita täällä ämpärissä tai kopypyissä. Stop! Älkää käyttäkö letkuaseena, liittiitä. Kaikkeni annan. Vad hände? Vi var på ett uppgrad. Han blev skjuten av en kalu. Era idioter! Vad trodde du skulle hända? Morade hans kropp i väggen! Nej! Lyssna på mig. Han är en man och han har ett namn. Hans namn är Marko Skytta. Du är rätt! Hennes namn är Marko Skytta! Hennes namn är Marko Skytta! Hennes namn är... Except a little fish.
Kesällä, niin voi vielä tänä keväänä hakea. Joo. Ja näin, Torkkivin albivideo ja samalla vuosikurssin 22 opiskelijoiden kouluura tulee päätökseen. Haluan kiittää sydämeni pohjasta kaikkia ystäviä ja koulun henkilökuntaa. Tämä on ollut suuri kunnia. Kiitos.